Tähän nalli, joko se sininen tai sitten se punainen tähän. Ja oikeastaan pitää tuolta työntää jotakin kovaa esinettä vasten tänään. Tänne näin, että se nousee tuo. Onko tainnut nyt noustakaan? Pannaan toisen päivänä tuo. Otetaan tuo kirves ja tämä kirves tänne näin ja tuolla on tuo hahlo tuommoinen, ne pannaan tuota vasten ja sitten tuo pitää olla aina tuonne poispäin ja täältä painetaan sitten tämä nalli paukku kiinni tuohon. Nyt se jäi tuo kirves ja tuonne kiinni ja sen jälkeen kun tämä on tässä asennossa, niin pannaan kaapelin päälle, jos ei ole kaapelia. Nyt pannaan kaapeli ympärille tämä ja käännetään täältä vipu ja pannaan kiinni. Tuosta ruuvataan kiinni, kaapeli menee tuosta. Ja osoitetaan siihen kaapelin vaippaan tämä, ja kun se on kiinni siinä jämäkästi, nämä pitää panna ihan kunnolla kiinni jämäkästi, niin sen jälkeen tämä pitää tämä itse laukaisulaite niin ottaa ja varmistaa. Varmistin pitää panna päälle. Tämä ei tee laukaisua. Sitten tämä käännetään tähän. Ja koko ajan tämä pitää olla niin poispäin, silloin, että silloin se on kaapelissa kiinni, niin se on poispäin. Ja nyt se on siinä ammunta kunnossa. Tämä viiää 5 metrin päähän tuonne montun reunalle suojaa. Sitten otetaan puhelu valvomoon sinne, että ollaan keskijännitekaapelia katkaisemassa, että jos täällä sattuu, että on kylmä kaapeli ja sitten kuuma kaapeli vierekkäin ja sattuu sen kuumaan kaapeliin, niin sehän verkon tipauttaa pois, niin sen takia pitää valvomoon olla yhteydessä. Se antaa luvan, että voit katkaista, niin sitten vetästään tästä. Ja nyt minä en vetä se. Miten se varmasti lähtee pois? Se on nyt päällä se varmasti. No, varmasti otetaan tuosta pois, että punainen näkyy sillä. Joo. Nyt jos nykäisen tuosta, niin se jysähtää. Selvä. Ja varmistin pannaan päälle, niin se ei sillä jysää. Ja sen jälkeen kun se on ammuttu, niin pitää odottaa semmoinen 15-20 sekuntia, että jos siellä on pika jälleenkytkennät, aika jälleenkytkennät, niin se kerkiää toimia, ettei mennä heti irrottamaan sitä, saadaan käsille vielä sähköt sieltä. Niin sen jälkeen, jos se on onnistu oikea kaapeli, niin valvomo sanoo, että asia kunnossa ja suljetaan yhteys ja ruvetaan töihin. Sitten vain puretaan päinvastaisessa järjestyksessä.